Tunnistatko, että niska on jäykkä, oot alivireystilassa, oot semmoisessa epäjärjestystilassa tai et oikein saa nyt itsestäsi kiinni? Mulla on sulle nyt yksi harjoite, joka kestää alle 5 minuuttia ja tätä ei löydy vielä ainakaan suomeksi. Moikka, mun nimi on Katja, mä oon vakauttamisvalmentaja ja tällä kanavalla puhutaan paljon erilaisista asioista, mitkä vaikuttaa keho-mieli-yhteyteen. Täältä löydät erilaisia harjoitteita, millä pystyt rauhoittamaan sitä sun hermostoa ja puhun myös paljon vireystiloista ja vakauttamisesta. Mutta jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin teehän se ja pistä nuo kellot soimaan ja painahan noita peukkuja, niin sitten tiedät ja saat videoita, ilmoituksia videoista, kun niitä taas uusia ilmestyy. Kyseessä on salamanteriharjoitus. Ja tämä harjoitus auttaa sinua palaamaan sinne niin sanotulle optimaaliselle toimintavyöhykkeelle, eli sinne tasapainon turvan tilaan. Tämä harjoitus auttaa sinua vähän lieventää niitä stressioireita, ja jos olet kovin semmoinen jähmettynyt tai alivireinen, niin se auttaa sinua palautumaan tosissaan sinne turvan tilaan. Ja tänään me tehdään tämä harjoitus yhdessä. Mie en vaan kerro, miten se toimii ja miksi se toimii, vaan me tehdään se harjoitus yhdessä. Eli kannattaa pysyä ihan videon loppuun asti, niin saat tältä videolta kaiken sen hyödyn, mitä voi saada. Jos olet alivireinen tai ylivirittynyt, mutta tässä tilanteessa alivirittynyt, niin harvemmin siihen auttaa se, että sinä yrität puhua itse sieltä pois, vaan se tarvii jonkun kehollisen harjoituksen. Eli salamanteriharjoitus lisää rintarangan joustavuutta, vapauttaa liikettä yksittäisten kylkiluiden ja rintalastan välisissä nivelissä. Hengityskapasiteetti lisääntyy. Salamanteriharjoituksilla siis voidaan tehdä lisää tilaa ylärintakehälle, sydämelle ja keuhkoille. Ja silloin myös se hengityskapasiteetti siitä hiukan helpottuu. Muutama asia ennen kuin mennään harjoitukseen, mitä on hyvä oikeasti niin kuin muistaa. Aina joka harjoituksessa pitää kuunnella omaa kehoa. Eli tässäkin kun tehdään silmänliikeharjoitus, niin jos se tuntuu tosi epämukavalle, niin joko sä teet sitä vähän liian ääriasennossa, tai sitten tällä hetkellä ehkä välttämättä sun ei kannata sitä harjoitusta tehdä, mutta aina kannattaa kuunnella omaa kehoa. Tämä harjoitus kyllä niin kuin luonnostaan tuntuu vähän epämukavalle, mutta pitää ottaa huomioon, että se todellakin tuntuu vähän epämukavalle, ei sellaiselle, että se tuntuu tosi epämukavalle. Eli aina kuuntele sun kehoa, oli oikeasti ikinä mistään ohjatusta harjoituksesta tahansa kysymys. Ja harjoitukseen kun lähdetään, niin on tärkeää muistaa myös semmoinen asia, kato video tuosta vakushermo, jos ei vakushermon rentoutuminen auta, koska aina kun me lähdetään johonkin harjoitukseen, niin on hyvä orientoida itsensä siihen harjoitukseen. Eli ei vaan hypätä jostain, vaan myös palauttaa hetkeksi se tietoisuus siihen olemassa olevaan hetkeen. Istuu vähän aikaa, rauhoittuu vähän aikaa ja sitten aloittaa tekemään sen harjoituksen. Ja ennen harjoitusta niin sinä voit kokeilla vähän, että mikä se sun niskojen, kaulan liikkuvuus tällä hetkellä on. Ja miltä se tuntuu sun kehossa. Eli kuulostele vähän sitä sun kehoa. Eli aluksi voit kääntää sun päätä oikealle. Ja muistat samalla vähän kuunnella sitä kehoa. Sitten voit kääntää vasemmalle. Ja muutaman kerran tehdä tämän ihan rauhassa. Joko silmät kiinni tai silmät auki. Miltä niskan alueella tuntuu. Miltä tämä liike ylipäätänsä tuntuu. Sitten seuraavaksi voit tehdä niin, että siirrät vähän korvaa sinne olkapäähän, vaikka vasemmalle. Ja sitten kokeile tehdä oikealle. Ja aina kuulostele kehoa. Älä tee mitään liian suuria tai nopeita liikkeitä, vaan kuuntelet sitä sun kehoa. Miltä se liike tuntuu. Sitten voit katsoa ylös. Ja rauhallisesti alas.
taas vähän ylös. Ja rauhallisesti alas. Ja hetken aikaa kuulostele ja tunnustele, että miltä mikäkin liike tuntuu. Oliko jommalle kummalle puolelle erityisen hankalaa pään kääntäminen. Ja jos siellä tunnistat sieltä jomman kumman puolen, että selkeästi niin kuin vaikka oikealle puolelle oli vaikeampi jotenkin taivuttaa, niin silloin tehdään harjoitus sille kyseiselle puolelle. Eli tosissaan se voit tehdä tämän harjoituksen yksipuolisesti tai kaksipuolisesti. Ja se voit tehdä, jos et se tunnistanut sitä, että kumpa puoli oli enemmän vaikka jäykkä tai tuntui jotain epämukavuutta, niin se ei haittaa yhtään mitään. Se voit tehdä tämän kummallekin puolelle tämän puolisalamantterin harjoituksen. Eli lähdetään siitä liikkeelle. Mietin tämän nyt oikealle puolelle. Sä teet sille puolelle, mikä sinusta tuntuu mukavalle. Aina kuunnellaan kehoa. Sä olet orientoitunut tähän harjoitukseen. Sä olet tietoisesti läsnä hetkessä. Sä olet vähän pysähtynyt, sä olet rauhoittunut ja nyt sä lähdet tekemään puolisalamantterin harjoitusta. Eli ala viemään sun korvaa, oikeata korvaa, minun kohdalla nyt tässä, niin lähemmäs sitä oikeata olkapäätä. Se ei saa sattua, kun sinä viet sitä päätä sinne, käännät, vaan se voi tuntua vähän epämukavalle, mutta aina huomaa ne omat liikerajoitteet ja ne liikerajat, mihin asti sinä pystyt viemään sitä päätä sinne oikealle. Eli korvaa lähemmäs oikeaa olkapäätä. Sen jälkeen siirrä katse samaa suuntaa, eli sinne oikealle alaviistoon, ihan kuin katsoisit sit olkapäätä sieltä silmien kanssa. Yrittäisit saada niin kuin kiintopisteen sinne olkapäähän. Alas viistoon. Ja kuuntele sun kehoa. Se saa tuntua pikkasen epämukavalle. Noin 30 sekuntia voit pitää tällaisessa asennossa. Voit minuutinkin. Se on ihan siitä kiinni, että mikä sinusta tuntuu. Sun pitää vähän tutkiskella, mikä on sulle hyvä aika. Eli katot sinne oikeaan alaviistoon, silmät pidät siellä, korva pysyy siellä lähellä sitä olkapäätä. Niin pitkälle laitat, kun se sinusta mukavalle tuntuu. Sitten kun oot valmis, palautat katseen ja pään siihen keskiasentoon. Ja tässä kohtaa voi tuntua vähän semmoinen huimaava olo. Se voi tuntua vähän ihmeelliselle, vähän niin kuin tasapaino menee, vähän semmoista niin kuin omituista oloa. Tai voi olla, että ei tapahdu mitään, mutta voi olla, että tuntuu tällaisia olotiloja ja se on ihan ok. Voi ajatella niin, että siellä on jotkut semmoiset asiat vähän epäjärjestyksessä, mitkä tällaisen kautta sitten tulee palautuu niin kuin siihen tasapainon tilaan, siihen turvan tilaan, sinne optimaaliselle toimintavyöhykkeelle. Eli se voit harjoituksen tehdä näin, että siellä käännät niin kuin sinne puolelle, missä tuntuu vähän epämukavuutta, tai sitten se voit tehdä kummallekin puolelle. Eli toistaa saman sinne vasemmalle puolelle. Odotat tässä kohtaa vielä ennen kuin teet sitä harjoitusta sinne toiselle puolelle, niin odotat sen aikaa, että se balanssoituu ja se tasapainottuu, se sun kehomieliyhteys. Eli niin kauan aikaa vähän kuulostelet sitä kehoa, elä heti hyppä sinne toiselle puolelle. Taas vähän hengittelet rauhassa, kuulostelet sitä kehoa. Ja sitten kun siellä huomaat, että se alkaa se tasapainottuminen tapahtumaan, niin sitten siellä voit tehdä sen harjoituksen sinne toiselle puolelle. Eli sitten vasemmalle puolelle, korva lähelle sitä vasenta olkapäätä ja katse sinne vasemmalle puolelle, ihan kun sä katsoisit sitä vasenta olkapäätä siellä. Ja tässä asennossa taas se 30 sekuntia, minuutti, mikä sinusta tuntuu mukavalle. Muistat aina hengittää, kuunnella sit omaa kehoa, älä pidätä hengitystä, anna hengityksen kulkea vapaasti. Jos pystyt hengittämään nenän kautta sisään, nenän kautta ulos, hyvä. Ja sitten voit palauttaa sitä katsetta takaisin ja päätä siihen keskiasentoon. Ja taas saattaa tuntua vähän semmoinen epämukava olo, mutta ei haittaa mitään. Anna taas kehon rauhoittua, kuulostelet kehoa, miltä tuntuu. Ja annat palautua sun kehon rauhassa taas siihen hetkeen. Tässä harjoituksessa on myös semmoinen variaatio. Eli
kun sitten teet tätä harjoitusta, niin kuulostele vähän, että mikä tuntuu sinusta ja sun kehosta semmoiselta turvalliselta ja sinulle sopivalta. Eli toinen variaatio on se, että kun sä käännät sitä päätä kumpaa suuntaan tahansa, vasemmalle tai oikealle, mutta minä esimerkin annan tästä oikeasta puolesta. Taas korva lähemmäs sitä oikeata olkapäätä, niin katse voikin mennä yläviistoon. Eli joko sä katot sinne alaviistoon, tai sitten sä katot sinne yläviistoon. Ja kuulostele vähän, että kumpi näistä sopii sulle kaikista parhaiten. Sä voit kokeilla kumpaakin. Mutta aina niin kuin yksi harjoitus yhdelle puolelle katsotaan. Et jos sä päätät, että okei, nyt mä teen tämän harjoituksen niin, että mä katson tonne alaspäin, niin sitten sä teet sen vaan alaspäin katsottuna sillä kertaa. Toisen kerran sä voit sitten ottaa sinne yläviistoon katsottuna. Ei niinkään, että muokkaisit sitä ees takaisin. Ja sitten toisinpäin, eli taas sinne vasemmalle puolelle. Ja sitten voi katsoa tuonne yläviistoon. Ja sitten palauta taas rauhallisesti siihen keskiasentoon. Eli se, mikä sinusta itsestäsi tuntuu sillä hetkellä sellaiselle sopivalle. Sitten kun sä olet tehnyt harjoituksen, niin sit voit vähän kokeilla, että hei, miltä se tuntuukaan nyt liikutella sit päätä. Voit tehdä ne samat liikeradat muutaman kerran. Tapahtuuko jotain pientä muutosta siinä kehossa? Onko jotain semmoista, mitä siellä tunnistit? Että selkeästi muuttuu. Tai ei edes selkeästi. Joskus voi olla, että tarvii tehdä monta kertaa niitä harjoituksia, että huomaa jotain muutosta. Toisinaan huomaa enemmän, toisinaan vähemmän. Mutta muista tehdä kaikki liikkeet, mitä teet, niin rauhallisesti. Ja pysähyt siihen kehon äärelle. Älä tee mitään semmoisia älyttömän nopeita liikkeitä. Tämä on semmoinen rauhallinen harjoitus, mitä voit aina tehdä. Ja jos sinua kiinnostaa tämän tyyppiset harjoitukset, niin minä laitan pari linkkiä tuohon, mistä voit käydä katsomassa Vagushermon tällaisen rentoutusharjoituksen, toisenlaisen rentoutusharjoituksen, mitä sanotaan perusharjoitukseksi, ja sitten myös tällaisen orientaatiovideon, mikä kannattaa käydä katsomassa, että mikä monilta ihmisiltä jää tekemättä, ja sen takia monet harjoitukset ei vaan auta. Kiitos paljon sulle, kun katsoit tämän videon tänne asti, ja tällaisia videoita on täällä vakauttamisvalmentajan sivuilla tulossa lisää, eli pistä tiliseurantaa, jos kiinnostaa tämän tyyppiset harjoitukset.